No niin. Nyt pitää lähteä äitien päivä lounasta hakemaan tuota apsilta ja itse ottaa joku tuota broiler salaatti tai tämmönen vaihtoehto sitten. Kyllä sieltä löytyy lihaa ja salaattia. Semmoset ja äitinpäivä kakku on tuossa tehty ja katsotaan sitä sitten. Minkä näköinen kakku sitä on pyörällä. Äitinpäivä. Kamera on siinä mukavasti telineessä ja varmaan keksin sen ratkaisun siihen, että minkä takia se ääni ja kuva ei ollut kohilla, niin minä yhden asetuksen muutin sitä videonmuokkausohjelmasta, niin se sillä taas sitten korjaan tuo se homma, että se ei tule eri tahissa tuo kuva ja ääni. Katsotaan nyt, että jos se sillä lähtisi pelittämään. Siinä on siihen ohjelmaan niin yhteen kohti tullut täppi. Varmaan vahingossa laittanut, no minä luulen, että se siitä johtuu. Se edellisen videon tein, niin se on korjaantunut. Niin. Luultavasti siitä kiinni. Ja lähdetäänpä sitten hakemaan lounasta. No niin, siinä on meikäläisen juureksia, salaattia. Broilerin fileettä löytyy. Siinäkin on salaattia lisää. Meikäläisen annos, eli hiilarit tullaan kasviksista ja näistä. Ja lihaa on siellä. Ja siellä on lapsilla. Onko mantariinia? On, saa syödä. Lapsilla ranskan potut. Vaimolla on sama annos, mutta siellä on sitten perunata ja hiilaria enemmän. Näin, se äitinpäivä lounas täältä lähtee liikkeelle. Ja siinä kakkua vaimolle ruusukki on siinä. Ja no mikäs työvaiheesi tässä Pavlolla kakussa on seuraavassa? What is the next? What is the next working station in the Pablo's cake? Kermavaahto. Tässä sitä rahkaa vielä vähän. Kermavaahto. Kerm soap. Joo, ja piti lähteä hakemaan nyt rahkaa vielä siihen kakkuun. Semmoinen puuttu. Käydään semmoinen vielä hakemassa ja eihän se sitten Pavlolan kakku vaan mikään vitun kakku olikka, niin suohan valaamassa. Ehkä sitä voi maistaa tonne yhden. Korkeintaan yhden lusikallisen. Että äitinpäivä kunnias, mutta muuta ei niinku kehto sokeria ruveta kehoon lyömään. Ei kehtää pilata tätä hyvää oloa sokerimössöllä. Tuommoista maustettua rahkaa ja sytytyskuutiota. Noita ei laiteta kakkuun, mutta niitä tarvittaa sitten muuten sytytyskuutioita. No niin. Sitten tuosta niin kaapasta tullut, niin pikkusen aina
pyykästään käsiin ja desinfioidaan kädet. Viimeistään aina ennen kuin sitten sisälle kotiin mennä. Aina on aatossa tuo. No niin, ja sitten siinä alkaa rahkan ja kermavahdon levitys siihen pohjaan ensin. Noin. The cream and the soap. Sitten vaan kermavahtoa päälle ja sitten tuo kerros tuohon tuli toinen ja siitä kermavahtoa siihen päälle ja sittenpä mansikat ja se on valmis. Sitten mansikat ja se on valmis. Sitten mansikat ja se on valmis. Sitten on mansikotte laitto. Siihen päälle. Se on siinä. Pavlolla kakku. Oikein mukavan näköinen. Pavlolla kakku. Ei muuta kuin näihin äitienpäivätunnelmiin tätä.